on. Guys, come across this side of the street. This is one of the toughest stations. Don't bring people inside. What saves us at the station is that nothing much happens. Jesus falls here for the second time. Jesus falls seventh time. Kysyäkö saa ottaa kuvan? Käydään takaisinpäin vaan. Takaisinpäin. Takaisinpäin vaan. Joo. Pakko olla aikataulussa. Mulla on tässä täällä 5 asti muuten jos Tän jälkeen. No. Yes, you said that. No, no, eso fue el mismo. Tänne päin. Aamuhan me aloitettiin, tai aamupäivä tuolta Vastaripuolelta Öljymäen näköalapaikalta. Sieltä nähtiin tämä vanhan kaupungin temppelialue toiselta suunnalta. Nyt täältä pystyy erottamaan myöskin tuon itkumuurin rukousosan, mutta todellisessa länsimuuri alkaa tästä meidän edestä. Ja se jatkuu siis 488 metriä tonne vasemmalle päin. Mutta se on tietysti ihan mahdotonta nyt ottaa kaikkea siitä esiin, koska siinä on esimerkiksi muslimikortteli ja jos sieltä tehdään pienikin kaivauksia, niin aina syntyy skismaa siitä. Missä se juutalainen temppeli ihan tarkalleen tuossa oli, niin kukaan ei pysty sanomaan sitä. Sen takia, kun tonne on luiska, mitä pitkin voi toisuskovat mennä tuohon ulkoalueelle, niin siellä alussa lukee, että juutalainen, älä mene tonne ollenkaan. Koska yksi suurimpia syntejä, mitä voi tehdä, on, niin olisi astua sille kohtaa, missä se pyhimmistä pyhin paikka oli. Koska sinne sai mennä papeistakin vaan ylipappi kerran vuodessa, eli Jom Kippurina, suurena sovituspäivänä. Ja ilmeisesti jossain vaiheessa joku papeista on siellä sitten saanut sairaskohtauksen tai muuta, koska tiedetään, että vuosien saatossa niin pappien asusteisiin liitettiin semmoinen kellovyö. Että kaikki kuuli, kun se ylipappi liikkui siellä pyhimmästä pyhimmällä puolella. Plus heille laitettiin vasempaan jalkaan naru, jonka toinen pääty oli aina ulkona temppelistä. Sen takia, että jos pappi saisi siellä vaikka sydänkohtauksen, niin pitäisi odottaa vuosi ennen kuin se voitaisiin pappi hakea pois sieltä, kun pitäisi valita uusi ylipappi ja odottaa seuraavaa sovituspäivää. Niin jos ei kellojen kilinää kuulunut, lykästiin narusta, jos se taas kuului kaikki hyvin. Mutta jos vieläkään ei kellot kilisti, niin sitten veettiin pappi pihalle. Ja tää on ihan totta. Se oli suuri kunnia palvella siellä. Joka päivä 24 pappia valittiin aamulla tavallaan kuin arvalla, ketkä sai puhdistaa temppelin öljylamput, ketkä sai puhdistaa alttarin tuhkat ja niin edelleen. 24 pappia per päivä. Ja senhän tuhosi sitten roomalaiset vuonna 70 sen temppelin. Ja
Kesti yli 600 vuotta ennen kuin tuohon rakennettiin uusia rakennuksia. Sitten ilmestyi ensinnä Kalliomoskeija. Se on valmistunut 691. Se on maailman vanhin samalla paikalla pysynyt moskeija, vanhin moskeija käytännössä. 705 tuli sitten Al-Aqsa, mutta sen paikalla on todennäköisesti ollut jo puinen moskeija ennen sitä, joten voi sanoa, että Al-Aqsa on periaatteessa vanhin niistä kaikista. Al-Aqsa on se, missä nykyään rukoillaan. Kalliomoskeija on pelkkä pyhättö, koska sieltä löytyy luola, missä voi keskustella vainajien henkien kanssa. Siellä on se Al-Burak-hevosen kavionjälki. Siellä on maailman perustamiskivi, jonka ympärille koko maapallo on muotoutunut. Sieltä löytyy Muhammedin 2 partakarvaa ja kaikkea muuta arvokasta. Niin, tämä alue muuttui täysin. Jos me oltaisiin tullut tähän ennen 6 päivän sotaa, me oltaisiin nyt keskellä marokkolaisten korttelia. Pienet hökkelit ulottu 4 metrin päähän tuosta muusta. Se oli 30 metriä leveä, 30 metriä pitkä, 4 metriä leveä.